My name is Gary Jones, and I'm reporting here, next to the semi-central park, in front of the Metropolitan Museum of Art, for the upcoming exhibition for Amos and Ned. Something tragic has happened. During last night's final checkup for the upcoming Aim and Angus exhibition, we discovered something weird about one of the paintings. It seems that one of the paintings is a forgery. This has never happened during the history of the Metropolitan Museum of Art, and I'm sure that our comprehensive security measures are not at fault here. The vicious hoax played must have occurred before the painting was received at the museum. So the royal family, who has ownership of the painting, and the police department of Sweden has been informed. However, further details of the project cannot be revealed due to the investigation. This is a devastating event for the museum, the royal family, and the art community. Very unfortunate. Seems like the art from Sweden is similar to IKEA's furniture. Pillows, but no cigar. Back to you, Ben. Sisään. Käy sille toiselle istumaan. Mä oon vielä katsellut noita sun tuntiraportteja. Ja ei kyllä niinku hyvältä näytä. Sä oot myöhässä jatkuvasti. Sua ei näy työpaikalla. Mä kuulen keikoilta, että sä oot ilmestynyt sinnekin myöhässä. Se ei vaan niinku yskästi näy missään. Mitä sä teet sun ajalla? Mä yritän kyllä kaikkeni. Mä teen kaikki mitä mä pystyn. Mitä se tarkoittaa? Kauhean työtahti ei vaan pysty. Mä yritän ihan kaikkeni aina. Kaikilla meidän muillakin on kiire. Miten niinku sulla on mukaan kiireellisempää kuin meillä? Kauheasti tulee kaikkia työtehtäviä koko aika ja mä en kerkeä tehdä siihen tahtiin mitä odotettaisiin. Mulla on perhe. No niin on sillä Jarkollakin perhe. Sillä on vielä enemmän lapsia kuin sulla. Mä en ymmärrä mikä ihmeselitys toi on. No, Jarkon vaimo on levyttävä artisti. Ei mua kiinnostaa. Se ei riitä. Jos tää homma ei lähde tästä niinku paranemaan, niin mun on pakko irtisanoa sut. Ei. Mun on pakko. Mä en aio katsella tätä enää yhtään. Skarppaa. Mä oon nyt kuullut ihan tarpeeksi. Nyt ulos täältä ja katokki, et hoidat homman. Tai muuten oikeesti tulee kenkä. Onko se Veera? Joo, sulla oli jotain jätteitä. Mikä sun kesti? Mulla on vähän kiireitä. Laittais nää tuolla. Nyt tulee lisää. No moikka. Missä sä oot? No te sanoitte mulle sieltä päiväkodista, että se lapsi itkee meitä siellä pihalla ja kukaan ei ole mennyt hakemaan. Sun piti hakea tänään. Mä oon töissä. Futistreenit alkaa ihan just, mulla on nakit täällä kylmänä. Piti ehtiä syödä, futistreenit alkaa varsin päästä. Ei. No tän kerran nyt kun piti hoitaa, niin. Joskus voisit saada tän asian hoidettua. Joo, mä tuun mahdollisimman pian. Jaaha, hei.
No moi Veera, sun pomos tässä moi. Mä kattelin tässä näitä sun uusia työraportteja ja aika hyvältä näyttää. Nämä raportit näyttäis niinku olevan kaikin puolin kunnossa, että mä ajattelin vaan soittaa ja ilmoittaa, että oikein hyvin oot tehnyt viime aikoina töitä. Ja pidä toi. Moi! Sä oot jo kotona. Moikka! Joo, oho. Mä sain tehty hommat vähän aikaisemmin. Niin Kävit sä päiväkodin kanssa? Joo, jos meni tohon naapuriin. Okei, hauskaa. Joo, teimme vähän iltapalaa. Jes. Se mitä sä oot laittanut? Vähän teetä ja tollaista pientä. Okei. Kiva päivä töissä ja... No hyvä. Mitäs sulle? Oli kyllä tosi kiva. Me pitää jossain vaiheessa mennä sinne studiolle ja ne tarvii kans sua niin. Kato tätä, oota. Noi ei todellakaan kuulu tonne. Pahalta näyttää. Toi ei oo hyvä juttu. Ui. Okei, nää on kyllä sellaisia, että näistä ei ilmoittaa poliisille. Tehdään näin, joo. Teidät on pidätetty!